9 lähtö, päättää Toto 6-5, Noto 0-3 kolmas kohde ja Troikka lähtö. Ryhmälämmönverisille 2100 metriä pois numero 1 Champion Lox. Lop niju Toto 6 VM spelet se sista avdeling Toto 4 stredio, Troikka loppuja te strykke numeret. Lähtöot on liikkeelle ja starttiin matkaan runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. 2 Jamie Ray puolustaa johtopaikkaa numero 3 Zulhuas vastaan ja Zulhuas on vauhdilla kaarteeseen, hakee johtopaikan Jamie Ray sen kantaan, ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Kolmanneksi sisällä 4 Speedy Lane, toista rataa sen tuntumassa ensimmäisenä 5 Rive Crowder, 4 sisällä 9 Trini Boy, toisena toista rataa 6 Armani Gates, 3 ulkona 10 Greenfield Fiona, 4 ulkona 7 Cold Sur Rolei. Sisärataan eden sisäpuolella seuraavana 11 Apropos S. Takasuoraan mennään ja 3 Zulhuas avaa puolikkaan 13.0. 9. lähtöauto 6-5 päätös. Matkaa maaliin on 1,5 kierrosta. 4. ulkona siis 7 Cold Sur Rolei, 5. ulkona 8 Max Windler ja purukan päättää toista rataa 12 Kallit Rai. Zulhuasin takana jatkaa 2 Jamie Ray, 3 sisällä 4 Speedy Lane, 4 sisällä 9 Trini Boy ja 5. sisärataa pitkin taivalta 11 Apropos S. Ollaan kartumassa etusuoralle 3. parin kohdalla toista rataa ensimmäisenä 5 Rive Crowder ja etusuoraa tullaan 6 Armani Gates ja toisessa ulkona suosikki 10 Greenfield Fiona taivaltaa puolestaan 3. ulkona 16 mennään 1000 metriä, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4. ulkona 7 Cold Sur Rolei, 5. ulkona 8 Max Windler, porukan päättää edelleen 12 Gallit Rai. Tallikaaretta kaarrutaan ja 8,5 metriä matkaa maaliin numeron 3 Zulhuasta tahdissa on menty. 2 Jamie Ray jatkaa sen kannoilla. 4 Speedy Lane edelleen 3. sisällä, sen rinnalla toista rataa 5 Rive Crowder, toisessa ulkona 6 Armani Gates. Se hävettelee kirin 3. samoin numero 10 Greenfield Fiona, kun mennään viimeistä kertaa takasuoraan kärjessä, jatkaa numero 3 Zulhuas. Kolmas puolikas mennään 16.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 6 Armani Gates etenee vahvasti 3. perässään 10 Greenfield Fiona. 3 Zulhuas johtaa, 2 Jamie Ray on sen takana, 5 Rive Crowder on toisella, mutta putoaa nyt kärkikaksikon kyydistä ja Jamie Ray pääsee kääntämään kiriin. Armani Gates 3. nyt iskee 40 Greenfield Fiona. Pääsee putottamaan 3. kun 6 Armani Gates tulee toista rataa pitkin kärjessä, pitää hyvää vauhtia 3 Zulhuas. 2 Jamie Ray uudemman kerran sen kimppuun. Ulkoa tulee 10 Greenfield Fiona ja tulee hyvin, mutta hyvää vauhti kärjessäkin 3 Zulhuas johtaa, 2 Jamie Ray puristaa rinnan. Alle 10 Greenfield Fiona on 3. ykköseksi pitää 3 Zulhuas. Viimeiset 500 metriä aikaan 14.0. Lähdön 10 esittelyyn aikaa 5 minuuttia. Defilering om 5 minuuttar. Yhdeksännen lähdön voittaja on numero 3 Zulhuas, voittotulos 15.1.
Päätöskohteen voiton vei Zulu Hoss ja Mika Fors. Ensinnäkin onnittelut Mika, toinen 6-5 kierroksen voitto tänään. Kiitos. Kun mennään tähän lähtöön, miten kommentoit tätä juoksua? Se oli karkuun, keulaan, kukat ja miten se nyt menee? No joo, että Tamma lähtee tosi kovaa liikkeelle ja alussa vähän matkaa sitä ajettiin terävästi, että päästään siihen kärkeen. Ja sitten annoin Tamman tehdä sitä omaa juoksua, että pikkusen sitä alun usuttamisesta, niin se jäi vähän pörrään, että matkavauhti tuli siitä reipas. Mutta en mä ruvennut sitä turhaa pitää kiinni, että mä oon ihan alusta asti, mä oon 2-vuotiaana ajanut täällä koelähön, niin mä oon tykännyt, että tässä on ihan hitosti hevosta ja toivottavasti nyt tää kausi olisi se läpimurtokausi, että vaikka hevonen on periaatteessa mennyt hyvin, niin mä oon ollut silti vähän pettynyt niin kuin tämän hetkiseen uraan, mutta toivottavasti se tästä nyt lähtee. No näin, toivotaan. Mikä sinua sitten hevosessa viehättää, kun pystyt sanomaan, että odotat siltä oikein semmoista pidempää? No kun katsoo tämän hevosen ilmettä, niin tältä pitää hevosen näyttää kovan suorituksen jälkeen. Se on tyytyväinen olonsa ja sitten se on tosi hyvän tuntunen tänne kärryille, kun ohjista pidät kiinni ja se menee kovaa helposti. Siinä on paljon niitä ominaisuuksia, mitä huippuhevoselta vaaditaan, mutta tietysti nyt on voittosumma näin pieni, niin ei kehuta enempää ennen kuin Tamma tekee sen itse. Mutta tässä vaiheessa sinun sanoja lainatakseni hitoksen onnea. Kiitos. Seremonia paikalle on saapunut oman kappaleensa saattelemana 9 eläin voittaja numerolla 3 juossut 5-vuotias Tamma Zulu Hoss, jonka uran toinen voitto tulee tuloksella 15-1. Hevosen kasvattajat ovat Hanna ja Hannu Härmälä, omistaa Kiketiimi Forsesta, Tapio Mäkitulokas valmentaa ja Mika Fors ohjasti. Tämä oli Mäkitulokkaan ja Forsin toinen voitto.